Johannes Messeniuksen. Tunnen. Oletteko vienyt hänen viestejään Saksaan ja Puolaan? Olen. Pyysikö hän kertomaan, että on yhtä hyvä katolilainen kuin hekin, minkä tähden heidän tulisi häntä suojella? Pyysin. Lähetettiinkö mukana ne sanat, että häntä luvattiin puolustaa? Kyllä. Ja oliko ymmärretty, että hän oli toiminut pakon edessä epäluuloista puhdistautuakseen? Niin. Olette vapaa lähtemään, ystävä hyvä. Minä menen kuninkaan puheille. Mene! Kuningas tietää jo petoksesi. Valehtelet!